Ruka, Saarua, 14 ja Flow ja sataa ja pelottaa ja katsotaan miten tässä käy. Huonosti kulkee. Sataa vähän enemmän. Nätti maisemaa. Hyppyri. Melkein pääsi yli. Sellainen. Toimiko jarrut? Ihan ok. Kuru 1 ja Vuosseli 25. Flow pätkiä. Nice. Enemmän. Poro.
Viitikö väistää? Oli parankka. Suru ja vuosseli. Nyt kuru. Pari polkua. Thank you.
semmonen. Rock. Eiks tää mene Jussi nyt sinne väärälle puolelle? Eiks tää mene just sinne väärälle puolelle, mistä tultiin? Meneeks tos polku?
No, tossa on risteyksen merkki kyllä. Mutta... Mennäänkö vaan ja kato. Tossa on kyllä yks Skandikin merkki. Ei tällä pitäisi. Porovaroitus. Oh, vähän liukkaan olosta. Joo.
pitkiä rinteitä. Ratoja. Oli ihan pitkä. Oliko hyvä? Näkö tätä? No, selvä. Eikö me ajettiin tää? Ajetti, on sama. Täh? Ei kai. Se on teknikaali myös. Meikö sä eka? Tän nauhalle. Thank you.
Se oli siisti. Wow!
Jaha. Arku, eikö hetkinen? Suoraan vissi. Vaativia muotoja. Mä rupesin katsoa, että tonne vai? No. No kun mä en tajunnut katsoa tänne päin, kun tuli tosta mutkasta, niin toi näkyy ekana. Ja sit mä olisin, että mitä vittua. Oi vittu. Aika mutanen kohta. Aikamoisia diippiä bermiä. Näistä ei mielellään aja yli. Tännekö? Onks tää nyt se sama? Eikö tossa on 31 tonne niin oikeelle vai? Alhaalla oli muut asia kohti, mistä alkaa ne lopun permit. Joo. Ja ahdas metikkä. Joo, joo. Ei siihen nyt ihan älyttömän liukasta. Joo, joo. Onko se? Ei se kyllä tämä ollut. Ei, mutta 31. Täällä se on. Eikö siinä edessä? Eikö se ole tuolla? Tuolla on trailheadi. Kaada pii. Sä voit mennä eka. Onko se tää? Ei ku täältä. Technical. Sä voit mennä eka.
Aika liukasta on jarruttaa. Ei toi nyt kauhea killeri ollu. Pari liukasta kohtaa vaikka. Tää oli se hurja alamäki. Nää menee ihan yli.
Jaa, troppi. Jaa. No ne on ihan kunnolla. Vasenpuolimmainen on kesympi. Katsotaan. No tuon vasemman pystyy ajaa hiljaa kanssa. Se on rolli. Tää jalkoihin alaselkä kyllä. Thank you.
Puoli. Joo. Go, go. On jo kamera päällä. Oh. Ui! Pitäis mennä vähän yli, liikaa vauhtia. Haitoihin nähden. Tää on siisti. Meinaa mennä ihan överiksi. Thank you.
Tätä nyt aika kovaa menee. Hiljennä. No okei. Maisemaa. Aika jytkyt alasmenot.
aikamoiset killeripermit. Varoitus. Vasen puoli. Wow. Se on hyvä permikka.
Tätä ei oo ajettu. Tätä varmaan. Ei ole ajettu. Onkohan täällä? No joo. Nättiä maisemaa. Ihan siistit maisemat ja polun varret. Ootko tuosta vasemmalla? No. Oh. Jit! Sinne se jatkuu. Kyllähän tuohon nyt vielä mennä. Näytä mallia. Mikä on? Ei tää, mutta ne hyndet mä luulin. Ui! Tässä on hyvä paikka. Olisi. Tässä on hyvä paikka nyt. Pustaa rukaan pätkää. Mitä vittu, onks tää se punaisen? Ei kun tää. Joo joo, tosta meni. Eihän se ole mikään trappi. Mm-hmm.
Sulla on poljin nyt sekin. Se on siinä ja siinä. Mutta en minä tiedä uskallanko minä ajaa. Ai niin rollaa. Niin. No eikö se on vaan... Hold my beer. Kai se menee. Nyt näyttää jo vähän näästiltä. Tänne. Eikä sattunut. Ei vissi. Oho, tosta ei oo sikentlainia. Siellä on tommonen troppi. Ai. Hyhy. Ah. No toi selittänee. Oho. Jaa. Ei minkään näköiset se vielä. Joo. Tää on nyt sitä mustaa.